rölleen. Meillä on silver Ää rauhoitunut on rölleen. niin. Katon nyt. Avataan nää. Näytetään niille. Vittu saatana. Eka jäi. Ai vittu. Toka jäi. Ei vittu, ne rikko nää chestit. Brö. Mitä siellä oli? Hyvä. Onks tää vieläkin tää ralliraidi? Kato tuota kuuta! What? Oot senkin nähnyt? Siellä on siis maunasuus! Alvar. Tässä on hyvin boviks. Mä pihaan tota vitun. What? Täytyy olla Kolmas. neljäs ralli. Nää oikeesti vaikeentuu nää raidit. Tää silleen niinku... Alvar. Oh no, tää serru lagaa. No, tää se lagaa. Se vaan mätkii sua. Joo, sä taisit delata no mätkii. Broidi, mitä vittua? Toivottavasti toi lagaa vielä vähän kauemmin, mä tapan. Alvar kestää. Joo! Äijä tuli siellä, sä liikut, siis kuuluu vaan plätsä, äijä vaan kato siitä. Kuuluu vaan ja kato. Missäkään mun kamat? Onks ne siinä, missä se ralli on? Ei. Mitä? Mihin äijä kuoli? No tuolla. What? Okei. Okei. Mä vaan jäin lagaamaan yhteen paikkaan. Ei. Hyi vittu. Röllit oikeesti. Rikkoo meidän mesta. Rikkoo kalastus. Tää on kyllä ollut vittu ihan doksit. Yes. Nää sipulit on varmaan kans. Siitä 3 siementä, bro. Mä en edes jaksa istuttaa näitä kaikkea. Näitä tarvii. Meillä on niin paljon näitä sipulia muutenkin. Kalastaa. Oh my fucking days. Tuolla on Tää oli kalat. kyllä ääs, bro.
tärppimässä? Nyt. Nyt on kalaki. Tule. Mä haavin. Abba, katso. Olisiko alle 6 minuuttia? Lost catch. Ei, Joo. Sure.